Närästys. Voimaa. Närästys. Siitä se on jättivän palaan. Merjala kuttuu näin paksu palaan. Oi raukka. Eilla näkyykö siellä vihreitä pikkumiehiä siellä nurkassa? Oh, siellä on yrkkejä. Hyvin. Hinkka. Halala. Mä ihan tyhjä. Mä en pysty siihen. Sinun kameran. Se on vähän utelia. Koitte se tulee. Hirveä tuo. Ja nyt näkyy. Mä ottaa haavani. Ui. Kakkua! Hui. Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Onpa hieno video. Vois tulla. Onks täällä maastoistetunti? Joo, helatoista aina. Mä en tuu niihin kisoihin. Oo! Mikä sut purkauttaa? Ihanaa! Älä tipu! Kakkua! Tää laatu menee aika kauniiksi kun menee. Mulla ei.